tervetuloa Porvooseen, välkommen till Borgo. Meille tuli myyntiin koti, jonka näkymät ovat huikeat ja tunnelma kohdallaan. Asunto itsessään on myös poikkeuksellinen. Huonekorkeus lähes 3 metriä, ylinkerros ja hissillä kulku suoraan parkkihalliin. Mutta hei, mennään peremmälle katsomaan. Jos haluat asua kodissa, jossa maisema on kuin elävä taulu, niin se on tässä. Voin kertoa, että illalla nämä maisemat sen kun paranee. Ihan kuin ulkomailla olisi. Tervetuloa esittelyyn Välkommen på visning.